Moi, tässä on nyt Tino ja Jesse. Hän on Tänään Jesse. me puhutaan työllisyydestä. Kesällä on taas syytymisiä. Niin onkin. Ei vaan alkaa kaveria. Kaikki lomalla. Niin. Purkkasin nauru. Ai vittu. Pieni hetki, kun mä oon silmävammoja. Ei, se oli läppä. Niin. Katsotaan, kuinkahan tylsä on nyt kesälomalla. Oon pyytänyt kavereita, mutta ei voi alkaa. Tylsä. Puhu sinä. Puhu itse. Mä puhuin jo. Sähän oot se. No eihän oo. Oikein jo. En. Minäkään emme ollenkaan käynyt vielä yhtään kaveria. Tänään me tehtiin se YouTube-video. Eka Niin. vlogi. Ja meidän eka video. Tulee tässä. Niin. Ja sitten Puhutaanko hauskuudesta kesälomalla? uimaan. Ei voi mennä uimaan, kun on niin huonoja kelejä. Tekis nyt mieli olla vähän hiessä. Tehtiin pari homovideota kännykällä. Niin, vähän aikaisesti. Semmoista rockia. Niin. Mä näytettäis. No ei, se oli niin nolo. Niin. Ja no moro. Moro. Ja hän toista. Mo. No.